Mo! Tuo on tylsä. On aika röökillä. Joo. Vittu täällä on yhtään mitään tekemistä. Älä. Vittu kun ei röökiikään, et piti jättää jäämäksi. Tää on hyvä just. Vittu olis jotain muijia edes täällä. Piristäis pikkusen toimintaa. Olis meillä kahvia sen. Jee. Muten parasta kahvia. Vittu on hyvä juttu täällä Akon kanssa luopanoa. Radioaktiivista. On mutta ihan helvetin hyvä juttu saatana. Tuo on muuten paha olla. Kuulitteko äsken? En mä ainakaan kuullut mitään. Minusta se oli kissa. Mä lähden kyllä kattoo, että mitä siellä tapahtuu. Hei, ei täällä oo mitään.